Terve YouTube! Teenpä energiajuomatestin. Tämä on 5/5. No niin. Teinpä uuden videon energiajuomasta nimeltään Big Shock. Ihan outo nimi kyllä on tämä. Mutta teenpä testin kumminkin. Elikkä asteikosta 0–5 maistetaan. Kyllä. Kaikki varmaan tietää sen Big Shockin, mikä on sitä ihme kirsikan makusta paskaa. Niin. Tää ei ole ihan saman makusta ja tää on paljon paremman makusta. Ei mikään ihan hyvä juoma. Ja se olisi 3,5/5. Tosi outo on kyllä se testinumero, mutta kumminkin kyllä mä juon. En tiedä muista. Mutta nähdään taas. Heipä hei.